Martin Ansans. Juho Virtanen. Ranta. Heittomaalin eteen! Valtteri Virtanen, comeback baby! 2-0! Ottaa luistimella haltuun, viimeistelee hienosti. Juho Virtanen tuo kiekon upeasti sisään. Roope Ranta painaa semmoisen valelämmärin, että siihen lähtee puoli Joensuuta. Ja Valtteri Virtanen sitten lopulta viimeistelee. Lehikoinen ei mahda tilanteessa yhtään mitään. Tuto johtaa 2-0. Fiksusti hyökkäysalueella vahva Valtteri Virtasen peli tässä tilanteessa. Herran aika. Jotenkin Valtteri Virtanen pelaa ihan eri peliä kuin muut. Ei voi enää tällä sarjatasolla jotenkin noin helposti syödä vastustajia hengiltä siihen nähden, varsinkin jos olet 1,5 kuukautta maannut sohvalla. En mä tiedä mitä on tapahtunut. No eiköhän hän loukkaantumisensa aikana jotain muutakin ole tehnyt kuin sohvalla maannut, mutta on kyllä valtaisa jotenkin voimaero, mistä tuo kiekon riisto tulee, niin sitä nyt ei näissä kuvissa nähdä. Äsken Katja Ottaville puolustustekemisestä enempää kärryä kuin siellä pohjan tähdestä, niin tuossa on lopputulos.